tapahtui niinä päivinä, että lapsi, että suuri ilo, että kaikelle kansalle, että suuri kirkkaus. Ja tapahtui, että yövuorotyöläiset kuulivat elämänsä uutisen ja menivät ja näkivät ja kokivat ja iloitsivat. Ja tapahtui niinä päivinä, miten tuttu tarina, liian tuttu, jo lapsuudessa ulkoa opittu. Soljuu ohi korvien joulutungoksessa, melussa, kiireessä. Mutta tapahtuu näinä päivinä. Yhä tapahtuu, että pimeää yöllä ja päivällä. Että majatalot täysiä kodittomista, kadut nälkäisistä, mielet huolesta raskaa. Että verojen ja velkojen ja tämän koronan pelon taakan alla moni nääntyy omassa kotikaupungissaan. Kuka tulisi sanomaan, älkää pelätkö? Mutta tapahtuu näinä päivinä, että sinun silmäsi ja mielesi ja sydämesi avautuu. Ja sinä menet ja sytytät valon lähimmäisesi pimeään yöhön. Sinä ojennat kätesi, olkoon että heikon, olkoon että vapisevan. Pelon ja tuskan kaamokseen. Jaat leipäsi nälkäisen kanssa. Ja lähimmäisesi ilo on sinun ilosi, se jaettu, se kaksinkertainen. Tämän kaamoksen ja märkyyden ja pimeyden keskellä kulkee yhä enkeleitä, ilosanoman tuojia maajalassa. Sinäkin, yksi heistä. Ja tapahtuu näinä päivinä, että missä joku raottaa ovea rakkaudelle, siellä syntyy joulun lapsi. Valo, ilo ja rauha, tie, totuus ja elämä. Tie sinun eksyneiden jalkojesi alle. Totuus sinun elämäsi valeeseen. Elämä sinun arkeesi. Mielesi turtumukseen. Ja tapahtuu näinä päivinä, että taivaat aukeaa. Ja tähti syttyy kaikkein pimeimmällä hetkellä. Ja äkki arvaamatta ilo. Suuri ilo. Ja kaikelle kansalle. Ja sinulle. Yeah.
Betlehemin talot. Vihdoinkin. Takana uuvuttavan raskas tie. Levähtää, jos saisin jossakin. Ehkä ensi yönä lie. Marian kasvot liidun valkeat. Jokaiseen porttiin Joosef jyskyttää. Ne aukenevat kaikki. Painuvat natisten kiinni taas. Hän ulos jää. Siunattu pieni talli. Armas luola. Ja te kahisevat pahnat levon suoja. Nyt itse säteilette auringossa, on yksinkertaisessa kaukalossa. Lihaksi tullut, sana Jumalan. Kipunsa unohtaen unilleen neitsyt hymyilee. Nukahti vasta, vaan herää säpsähtäen. Lampaineen paimenet ovat etsimässä lasta. He takeltavin sanoin toistavat enkelin sanoja. Ja tutkittuaan majan, huikaistuneet silmät loistavat ilosta, syntymästä vapahtaa. Seimi on merkki. Hän on itse tässä. Marian silmät ovat syttymässä. Vain lapsi nukkuu hiljaa rauhassaan. Paimenet enkeleiden glorialla peittelevät niin kuin purppuralla valtaistuimelle. Yön helmaan vaipunut on jo Betlehem, varjoissa alla tähtien. Vielä
He saapuvat kaikki seimen luo. Kukin tullessansa lahjan tuo. Koin tähti lempeän välkähdyksen ja härkä lämpimän henkäyksen. Pyhä Maaria hyväilyn kädestänsä, puulelun Joosef veistämänsä. Tuo paimen lampaan valkean ja paimen poika karitsan. Ja sauva, ristinmuotoinen, on lahja nuoren Johannekseen. Idän viisaat, palvoen lapsukaista, tuo mirhaa kaukaisista maista. He saapuvat kaikki seimen luo. Kukin tullessansa lahjan tuo. Mitä toisin minä? Kun vähin erin olen myynyt ja pantannut, minkä peri. Siksi tähden suuren köyhyyteni tuon aution hänelle. Sydämeni. Tule jouluni, niin kuin ennen tulit lapsuusleikkini majoihin.
Olet muuttunut vuotten mennen? Vai minäkö muuttunut? Vavahdin. Toit silloin lahjana mulle pyhän joulurauhan ja siunauksen. Vai eikö voi avata sulle sydänovea arkinen ihminen? Oli lapsuus jouluni yllä syvä Jumalan pelko ja hiljaisuus. Nyt joulumarkkinat kyllä ja joulukadut ja sielut. Tule jouluni, niin kuin ennen. Tuo tullessas tuike taivainen. Olen muuttunut vuotten mennen. Sydän kuitenkin kaipaava ihmisen. Joka vuosi jouluna ihminen saa ja antaa lahjoja, mutta lahja taivaasta on joka päivä tarjolla. Tunnelmaa ja lauluja sekä on Herran kirkkautta täynnä maa. Sen nähdä saa, ken valvoo. Muut ei saa.
ja halullinen sielu kuulla voi, taas enkeleiden joululaulu soi. Ja Betlehemin tähti katsoo niin kuin kauan sitten köyhiin ihmisiin. On Herran kirkkautta täynnä maa. Me kumarramme lasta ihanaa. Ja niin kuin Betlehemin paimenten on sydämemme ratki riemu. Seimen lapsi, lähelläsi osaan olla ihminen. Käteen sopii pieni käsi, oman käden muotoinen. Seimen lapsi, jokeltele lapsen usko sydämeen. Suuri usko pienentele. Turvaamaan vain Jeesukseen. Seimen lapsi, pikkuveli, äsken meille syntynyt. Elämä on palapeli, Jeesuksessa täyttynyt. Seimen lapsi, älä koskaan heitä irti kättäsi. Anna aina enkeleitä. Siunaa nytkin jouluni. Aamen.